Käytiin ihan oikeassa karttakaupassa löytääkseni tämä yksilö. Chart for the South Pacific Ocean. Se on aika iso. Sivusuunnassa mahtuu aika paljon. Paljonkin. Ja vielä koko Perua ja Chileä sitten. Niin. Ei ole arkistokappale tämä. Siinä on vähän purjehtimista. Siinä on vuoden suunnitelma. Me lähdetään täältä, mennään tästä. No Panama ja Panamassa sataa. Mutta homma juoni on nyt se, että meillä on nyt täällä tämmönen kisko. Ja siihen voi laittaa asioita kiinni. Mitäs siihen tulee? Siihen tulee sekä hyttysverkko, että siihen tulee aurinkovarjo, että siihen tulee minikuhenbuude, eli minipappateltta. Mulla on tässä minipappateltan kankaat. Ja nyt mä yritän tässä koko sitloodan leveydeltä leikata tän. Eli tän pitää päättyä tähän. Ja sit kuten huomaat, ekalla ompelulla saatiin vähän tällaisia hyppytikkiä, niin mä suoristan sen. Ja tässä on niin paljon parempi, kun tässä ei paista aurinko. Mm-hmm. Et ehkä tähän pitää sit, kun tähän tulee ikkunat, niin sit ehkä pitää miettiä niihin ikkunoihin verhot. Siitä saa vähän vauhtia, kun nuolee sähköjohtoa. Kyllä. Synapsit laulaa vähän vikkelämmin. Kyllä, mutta kovasti se on määrätietoisesti jonnekin menossa. Äini ottaa nuolee sähköjohtoa. No niin, kaikkea sitä. Nyt se on siinä paperirullassa. Joo, mä näen sen. Se on nopea, mutta ei niin nopea. Ota paperirulla pois. Siellä se nyt on. Moi kaveri. Illan jatkoa. Bye bye. Eli lähdettiin Ankkurista ja tarkoitus olisi mennä muutamaksi päiväksi tuonne Tabogaan tässä välissä, kun nyt ei ole paketteja tulossa. Jos vaikka pääsis uimaan ja kaikkea sellaista. No onko siellä tyyntä? Tällainen mesta tää Tabogan suojan puoli on. Et käytiin siinä Tabogan rantsupuolella ja siihen tuli suoraan sisään, niin ei jääty ankkuriin. Meillä on ihan oma vesiputouski. Mitä purjehtija tekee saadakseen makeavesisuihkun?
Ja siitä vähän makeeta vettä suihkuu. Joskus suihkun himo on sen verran tiukka, että sitä tulee tollasesta läpi. Siellä on kyyti odottamassa. Sellainen mesta. Aamu 20:09 ja nyt lähdetään tästä vesiputousten ääreltä hiljalleen takaisin kaupunkiin. Tuossa on viikonloppuna ja alkuviikosta luvattu vähän keliä, niin tää on niinku, tässä olisi hyvä olla suojainen, mutta meidän pitää olla maanantaina kaupungissa, niin mennään nyt ja etsitään hyvä ankkuipaikka sieltä. Ja se on, kuulkaas, tally ho! Kaikkea sitä näkee, kun maailman merillä matkustaa. Mitä siellä tehdään, mutta voin sanoa, että kun ne oli meidän edessä, niin kyllä vähän jännitti ja voin kuvitella, että just nyt tällä liholla myös jännittää ihan pikkasen. Purintamuotia. Jos lattia menee vielä paikalle, niin kaikki hyvin.
nyt ollaan menossa karnevaaleille. Tänään on laskeistiistai. Oh. Eli päästiin karnevaalialueen sisään. Jonon ohi. Näemmä. Olemme vippejä. Seilorin keskiyö on koittanut jo aikaa sitten, kun ollaan viimeinen dingi laiturissa. Kyllä, se on harvinaista. Bilehileiden bilehileet. Ja taas on vedentekokone meidän murheenkryyni. Kyllä. Tästä rupesi kuulumaan omituisia ääniä. Se kuuluu selkeästi tästä se omituinen ääni. Ja eli tässä on siis meidän gear tray. Vaihteisto. Ja sieltä kuuluu omituisia ääniä. Ja nyt selvitellään, mistä omituiset äänet kuuluu. Ja taas on näitä juttuja, jotka on ihan kiva, että ne tapahtuu täällä ankkurissa eikä tuolla keskellä tyyntämme. Ja ongelmat, joita ei voi ratkaista basaralla, ei ole ratkaisemisen arvoisia. Joo. Niin, eli tämä on nyt purettu. Ja tuomio on, tässä ei ole mitään vikaa. Se vaan rupesi pitämään ääniä. Eli tässä näkyy nyt, se on alkanut kulumaan, jolloin nyt on ehkä hyvä aika tilata varaus. Ja eli tänään pidetään pientä taukoa venevalmisteluissa ja mennään biodiversiteettimuseoon. opitaan kaikki, mitä pitää Panaman luonnosta. Se on myös tässä. And also the molar from the mastodon that are over there will, and from the opposite direction arrive the brown hermit sloth. Right here, this is one is the Florida terror bird, which was one of the most important predators back in South America, along with saber-toothed marsupials. These ones could not fly, but they were really fast. Täällä on takana taas menossa ruoka-aika. Päästiin kansallispuistoon. Eli tässä Panama Cityn keskustassa on tällainen iso Metropolitan kansallispuisto. Ja tää on tosiaan ihan tässä niin kuin Albrook Mallin takana. Että tuosta näkyy korkeimmilta kohdilta pilvenpiirtäjät vaan tuolla. kyllä. Mutta nyt ollaan sademetsässä. Tätä se varmaan tarkoittaa sanoa, että on portaita ja ihmiset ei tykkää. Se on tukaani. Se oli tämän vuoden lintubongaustavoite tämä. Tukaani! Kyllä. Täällä on voimassa Tarzan kielto. Vaikka ollaan luonnonpuistossa, niin tausta on vähän tämmönen
urbaanimman puoleinen. Eli jos on oikein hyvä zoom-objektiivi, niin tuolla näkyy Lilleön masto jossain. Ja tämä nosturi tässä ei ole rakennuskäytössä, vaan sieltä seurataan sademetsän asioita ja kyltin mukaan muun muassa Suomen valtio on ollut rahoittamassa sitä, että tänne saatiin nosturi näille tutkijoille. Ja näin nämä elukat täältä oikeasti löytyy, eli joku näkee jotain, me nähtiin se tukaani ekana, sitten kaikki muut tulee kans katsomaan. Sama homma kuin safarilla Afrikassa. Kilvikonnia. Siellä on Robin. Tässä on herra Vergius. Ja sillä on kiire jäätelylle. Aina. Vastatuuli ja laskuvesi. Tässä on ihan hyvät virtaukset. Tänään ajetaan pitkästä aikaa moottorilla, koska meille on tulossa PriceSmartista meidän kaikki bulkkiruoka tilattuna, toivon mukaan toimitettuna suoraan Marinaan, että saadaan siitä sitten kotikerryllä dingiin ja dingillä kotiin. Katsotaan, mahtuuko dingiin 2 ihmistä sen jälkeen, kun ollaan lastattu se. Niin, ja montako kyytiä tästä tulee. Mutta tää on niinku nyt projekti. Ja siellä kaikki oysterit janassa. Nyt sitten odotellaan. 9 minuutin kuluttua pitäisi olla auton tässä. But of course... that much at home. Yeah. No, but normally you go shopping. Ruokaa on. Kalan silmä moodissa ja eli nyt ollaan menossa läpi koko ruokavarasto ja tarkistetaan mitä on, täytetään täältä käyttöpuolelta ylitystä varten ja Heitetään ötökät mereen. yksissä jauhoissa oli vähän eloa, vilinää ja vilskettä. Ja kaikkialle menee laakerilehtiä. Siitä ei ötökät tykkää. Ja nyt tosiaan käydään kaikki läpi, mihin tarvitaan lisäyksiä, mitä on riittävästi. Ja sitten ollaan kohta valmiina seikkailuun. Ollut muita puutteita kuin risottoriisi, täysjyvä vehnä ja kuskus. Munat, vihanneksia. Sitten on pienet ruokaostokset olemassa. Kun vielä saadaan nää veneeseen, niin sitten ollaan valmiita. Joo. I love it. We used to have a... Uloscheckauksen toinen vaihe, millä agentti hoitaa nyt tuolla sisällä asioita. Kyllä. Meidän pitäisi saada Sarpe ulos ja siitä on 48 tuntia aikaa poistua maasta. Niin se maa jää taakse.